odotus tiivistyy, sillä kaksi seuraavaa joukkuetta ovat nuo kevään KV-kisoissa, kansainvälisissä kisoissa kärjessä olleet joukkueet. Ensimmäisenä vuoroon alkukilpailun jälkeen johdossa oleva Venäjän Madonna-joukkue. Tässä heidän valmentajansa Sanja Glysina. Alkukilpailun pisteet tälle joukkueelle siis 18-90 ja muistetaan nyt, että Ovo-tiimin johtopisteet ovat tällä hetkellä tasan 38. Hyvin erityylinen ohjelma luvassa Madonnalta kuin Ovo-tiimi. Kyllä, tanssillinen ja jopa välillä ehkä vähän hakee sitä voimistelun liiketyyliä sieltä. Esimerkiksi tästä hypystä näimme, että ihan tuo ponnistusvoima ei ollut samaa tasoa kuin Ovo-tiimillä. Mutta täytyy muistaa, että tämä joukkue on kaksinkertainen maailmanmestarijoukkue ja se ratkaisee hyvin paljon myös taitolajeissa. Eli siellä on tuota nimeä ja arvostusta jo alla. Kyllä, ja näissä harppaus- ja rengashypyissä jalat aukeutuvat hienosti spagaatiin. Ja hyvin onnistuvat myös tasapainosarjat. Taiteellisuuden arvioinnissa on aina vähän makukysymys myös, mistä kukakin tuomari tyylillisesti pitää. Hyvä meininki kyllä on. Näin siis Madonna Venäjältä. Ei ollut suuria virheitä tällä joukkueella. Muutamia pieniä eriaikaisuuksia siellä oli havaittavissa, mutta kyllä tulee olemaan tiukkaa tämä taistelu MM-kullasta. Kaksi täysin erilaista ohjelmaa. Ja siellä tietysti myös Ovo-tiimin joukkueen jäsenet jännittävät näitä tulevia pisteitä, mitkä sitten saadaan, kun tuomarit saavat tuon urakkaansa tehtyä. Ja tässä saadaan sitten vielä hidastuksissa ihailla tätä Madonnan taituruutta. Kyllä näiden voimistelijoiden voimistelutekniikka on todella upea ja korkealla tasolla. Sen verran voi vielä kertoa, että tämän joukkueen voimistelijat ovat iältään 18 tuonne 25. Tässä pieni eriaikaisuus. Nämä ovat näitä kymmenyksen vähennyksiä. Tällä tasolla ne ovat tietysti ratkaisevia. Venäjän Madonna
saa pisteitä 19 ja 15 ja näin ollen 5/100 menee ohi Ovo-tiimin. Yhteispisteet heille 38,05. Tähän sitten vuoden 2003 MM-kilpailujen lopputulokset Lahdesta. MM-kultaa kolmannen kerran peräkkäin ottaa Venäjän Madonna-joukkue pistein 38,05. Toinen hopeaa Suomi Ovo-tiim vain 5/100 pisteen. Sharp babe has such teeth, dear, and it shows them pearly white. Just a jackknife has old Mac Heathen, babe, and it keeps it out of sight. You know when that shark bites with his teeth, babe, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, Lord.